Morjens, täällä on Markus ja tänään me puhutaan kivistä ja mineraaleista. Meillä on mukana Aku Heinonen Helsingin yliopistosta. Tervetuloa Aku. Kiitos Markus. Kiva kun pääsit. Ei mitään, ihan ilo tulla tänne. Yes. Vaan kivi. Joo. Sä opetat Helsingin yliopistossa mineralogiaa ja petrologiaa. Kyllä, näin on. Olen yliopiston lehtorina tuolla geotieteiden ja maantieteen osastolla ja siellä opetan sitten kandi- ja maisteriopiskelijoille näitä kivilajeja ja mineraaleja. Okei. Saloja. Kuulostaa erittäin hyvältä. Joo. Onko sulla jotain omaa tutkimusta? Kyllä mä teen tutkimusta myös. Mä olen erikoistunut erityisesti graniittisten kivilajien tutkimukseen. Graniittiset kivilajit? Kyllä. No niitä on Suomessa. Niitä on hyvin täällä, niin Joo. niitä on hyvä tutkia. Alright. Joo. Hyvä. Meillä on tässä muutama 10 kiveä. Mun arvio on, että ne edustaa 10, ehkä 15 kivilajia maksimissaan. Ja nyt katsotaan, että pystytään ne tunnistamaan. Nämä kivet on Turun Halisista ja Ruissalosta ja Espoon Leppävaarasta. Ja sitten on pari spesiaali Lapista ja ulkomailta lopuksi. Mä tuun muutama kerran tässä sessio-aikaa viittaa semmoisen asian kuin Maankamera. Se on GTK eli Geologisen tutkimuskeskuksen karttapalvelu, mistä voitte katsoa Suomen kiviperää ja kallioperää. Mä kerron siitä lisää videon lopussa. Alright. Joo. Katsotaanko kiviä? Anna paljon. Hyvä. Yes. No ihan ensiksi mun mielestä meillä on tässä graniitti. Se on hyvä arvio, kyllä. Joo. No, sitten meillä on tämmönen, missä on samoin mineraaleja, mutta ihan eri järjestyksessä tai niinku eri kokoisina. Kyllä. Rakeja. Todennäköisesti näin. Mä sanoisin tätä pegmatiitiksi. Sekin on tosi hyvä. Alright. Joo. Mutta tässä on sama tavara kuin tuossa karkeasta. Aika liki joo, kyllä. Aika usein on näin. Tämmöiset pegmatiittisella viitataan tällaiseen hyvin karkeaan raekokoon. Joo. Eli jos tässä nyt näitä 3 näytettä esimerkiksi tarkastellaan, niin tässä on tällainen hieno keskirakeinen kivilaji tässä. Tässä on keskikarkea rakeinen ja tässä on pegmatiittinen raekoko. Eli tässä raekoolla niin tavallaan kuvataan sitten vähän sitä myöskin sitä. Pegmatiitti ei sinällään ole semmoinen varsinainen kivilajinimi, mutta aika usein tälleen kansansuussa kääntyy kyllä sitten pegmatiitiksi kivilaji. Graniittisia kivilajeja varmaan aika pitkälti graniitteja kyllä kaikki. Eli voitaisiinko me sanoa tätä harmaaksi graniitiksi? Kyllä mä luulen, joo. Eli tässä on, eli nyt jos mineraalikoostumusta ajatellaan, niin graniittinen tai graniittikivilajina, niin sehän vaatii sen, että siinä on molempia tavallisempia maasäpämineraaleja, eli kalimaasäpää ja vakioklaasia, ja sitten siinä pitää olla myös kvartsi. Joo. Ja sitten siinä voi olla näitä tummia mineraaleja sitten enemmän tai vähemmän, mutta ne ei yleensä vaikuta sitten siihen kivilajin nimeämiseen varsinaisesti juurikaan. Mutta yleensä siinä on joku kiillepää sitten amfipolimineraali mukana. Ja näissä kaikissa 3 nyt näyttäisi olevan näitä kaikkia kvartsia, kalimaasäpää ja vakioklaasia. Tässä pegmatiittisessa on vähän vähemmän nyt minun ensinäkemäntä tästä, niin kun katsoo niistä vakioklaasia tässä todennäköisesti vähän vähemmän. Se on aika tavallista just näille karkeille graniittisille kiville. Mutta menee raakasti siihen graniittisten kivilajiin. Joo, kyllä. Sehän tässä on jännä, että jos sanotaan tätä vaikka graniitiksi ja sitten kerrotaan mitä mineraaleja siinä on, niin sitten aloitteleva harrastaa ja katsoo tätä, ja sitten kun tätä sanotaan pegmatiitiksi, niin sitä saattaa vähän hämmentyä, että miten näitä nyt oikein niin nimetään näitä kiviä. Jep. No, sitten mulla on täällä tämmönen näitten kaveri, mutta ehkä ei ihan sama. Eli nyt mä vähän niin kuin toivoisin, että olisi dioriitti. Okei, joo. Joo. Elikkä siinä on jotain tummaa ja sitten siinä on jotain valkoista ja niissä on aika vahva kontrasti. Mä katsoin sitä luupilla, niin mun mielestä siinä ei kvartsia ollut kauheasti. Joo. Eli tämmöisten kivilajien tavallaan niin tarkastelussa niin tärkeätähän on aina erottaa se, että minkälaista pintaa me tarkastellaan. Okay. Että onko siinä, tässä on tämmöinen hieno rapautumispinta, eli tämä on kulunut ja etsautunut aikaan saatossa. Tässä se on hyvin voimakasta se pintakulutus. Jos me halkaistaan tätä ja murretaan tätä tästä, niin sitten me saadaan sellainen tuore murtopinta, joka on tässä esimerkiksi aika, minusta tämä on niin tuoreempi, mitä jollakin olla jostain. Se on jostain murskeasta. Joo, kyllä. Ja tämmöiseltä niin murtopinnalta niin on parempi tarkastella joitakin mineraalien ja kivilajien ominaisuuksia kuin sitten tämmöiseltä rapaumapinnalta. Niin se ensimmäinen asia, mikä tästä näytteestä nyt tulee, että niin tätä ei pysty oikein vertaamaan tähän sitä pystyy pikkusen vertaamaan, mutta tämä on selkeästi niin kuluneempi tai rapautuneempi tämä pinta. Eli siitä voi olla vaikeampi havaita joitain mineraaleja,
mitä siinä on. Aivan. Toi on aika likainen ja se nopea tiskaamisen ainakaan siitä. Joo, puhtaaksi en usko, joo. Mutta se on arvio siitä, että dioriittiseksi tämä voi mennä. Mutta tässä tavallaan niin kun, jos tässä olisi sitä kvartsia, jota nyt ei ole havaittu, niin se on granodioriittinen, tonaliittinen, dioriittinen, sellainen niin kuin, joo, sieltä jostain. Sieltä kulmasta, eli plakiopulaasivaltainen. Väittäisin näin, eli mä en näe tässä nyt tässä rapan pinnalla kuin toisen niistä maaselvistä. Eli se tarkoittaa minulle nyt sitä, että tässä todennäköisemmin on se plagioplaasi tässä nyt mukana. Eli se on oikean suuntainen kyllä se. Okei. Mutta mä en ehkä uskaltaisi ihan dioriitiksi väittää, että se epäilen, että siinä sitä kvartsia kyllä jonkun verran on. Ja sitten siinä on sellainen dioriitti, kvartsidioriitti, tonaliitti. Kun kvartsin määrä kasvaa, niin se kivilaji pikkusen muuttuu. Aivan. Kun amerikkalaisissa kiventunnistusvideoissa sanotaan, että salt and pepper on dioriitti. Mutta se ei nyt ihan mennytkään niin yksinkertaisesti. Mutta joo, se on kyllä hyvä lähtökohta. No niin, nämä on tämmöisiä juovaisia kiviä. Tämä on mun mielestä erityisen miellyttävä silmällä. Juovaisia tai raitaisia? Tai raitaisia. Joo, raitainen on semmoinen, mitä käytetään aika usein. Okei. Nämä on raitaisia kiviä. Joo. Ja mä sanoisin, että ne on gneissejä. Joo. Mä sanoisin, että nämä on kaikki gneissejä. Se on melkein näin. Eli täällä on siis gneissin ja liuskeen. Eli liuskeisuus on sellainen tasomainen rakenne, joka kivilajissa on. Jos se on pieni mittakaavaista, eli semmoista alle sentin mittakaavasta ja mineraalirakeiden aiheuttamaa, niin silloin puhutaan liuskeista, ja usein se on juuri kiille, joka aiheuttaa sen kiilen liuskeita. Jos se on vähän karkeampaa tavallaan se raitoitus siinä, niin sitten mennään sinne gneisseihin. Eli sanoinko sä, että sentti voisi olla? Se on suurin piirtein näin. Että se, näissä on sellaisia hienommat. Se on pikkusen hienompi joo, mutta kyllä mä edelleen niin tämmöiseksi, sanotaan, että semmoista niin liuskeinen ja raitainen, minä on minusta raitaisia ja se vie sitä minusta vähän sinne gneissin suuntaan. Joo, eli käsinäytteissähän meillä on aina sellainen pieni ongelma, että se mittakaava meillä ei välttämättä, että meillä on sitä koko kontekstia tavallaan. Niinpä, joo, on pieni paloiva jostain. Juuri näin, mutta se pitää ymmärtää, kun näitä katsoo. Kyllä. No tässä on tämmöistä liilaa, eikö ne ole granaattirakeita? Kyllä, eli siinä on metamorfinen granaatti, eli tämmöinen almandiinipyroppisarjan rauta magnesium alumiinigranaatti on se. Just sellainen. Eli almandiini on se rautagranaatti ja pyroppi on sitten se magnesium alumiinigranaatti. Ne on tavanomaisemmat granaattiryhmän mineraalit. Näitä esimerkiksi Etelä-Suomen kallioperässä niin tavataan aika paljon. Okei. Kyllä. No sit mä kysyisin semmoista vielä, että onko tää ollut graniitti joskus tämä graniitti? Tää on vähän niin kuin matkalla graniitiksi. Matkalla graniitiksi? Kyllä. Mä luulin, että se on matkalla poispäin graniitista. Ei, kyllä se todennäköisesti on niin kuin menossa siihen suuntaan. Että sanotaan, että niin kuin osasta tästä tulee graniittia joskus. Tai olisi tullut, nythän se on kesken. Eli tää on takaisin kypsymään. Kyllä. Lisää lämpöä sitten se saa. Eli tässä on tällaisia tummia osia tässä kivessä. Ja sitten tässä on tämmöisiä vaaleampia raitoja. Niin näitä kutsutaan tämmöisissä migmatiittisissa kivilajeissa, joka tämä todennäköisesti on. Niin kutsutaan melanosomiksi, eli tämmöinen tumma osa. Ja sitten on tämmöinen vaalea osa, eli leukosomi. Kyllä. Onko tuttuja? No, tuo melano ja leuko totta kai noista tieteistä on tuttu. Joo, ja se viittaa siihen tummuuteen ja siihen vaaleuteen. Niin, jos tämä olisi sellainen migmatiittinen kivilaji, niin migmatiittilla tarkoitetaan sellaista kivilajia, joka on osittain sula. Se on joskus osittain sula? Kyllä. Okay. Eli todennäköisesti tämä tumma osa tässä, niin se on lähempänä sitä alkuperäistä kivilajia, joka tässä on ollut. Ja se on todennäköisesti joku, mä epäilisin tästä nyt nopeasti, kun tarkastelee, niin tässä näkyy tämmöistä suuntautumista, niin mä epäilen, että tässä on aika paljon tummaa kiivettä. Eli se on semmoista biotiitti-nimistä mineraalia. Ja se sisältää aika paljon alumiinia suhteessa sitten maaselviin ja kvartsiin esimerkiksi. Ja se alumiini puolestaan kertoo siitä lähtökivilajien koostumuksesta, lähtöaineksesta, joka on todennäköisesti ollut savivaltaista. Eli savimineraaleissa on paljon alumiinia. Ja sitten kun niitä pakataan paljon kasaan ja
kiilletään ja puristetaan korkeassa paineessa, niin me saadaan kiilleliuskeita. Ja sitten kun me lähdetään lämmittämään niitä, sitten me saadaan ensin kneissejä. Ja sitten kun me lämmitetään sitä riittävästi, niin se alkaa osittain sulaa se aines. Ja se osittainen sula, joka muodostuu, niin se on graniittinen. Eli tämä vaalea osa tässä, niin se on periaatteessa graniitti. Hyvin todennäköisesti tässä on alkavaa graniittisulan muodostusta. Joo. Ja sitten tämä granaatti, joka täällä on, niin se on sitten tässä metamorfoosissa syntynyt, eli siinä paineessa ja kasvavassa paineessa ja lämpötilassa. Ja sitten sitä voi muodostua myöskin sitten siinä sulamisessa. Eli kun se kivilaji sulaa, niin se erkaantuu tavallaan, siitä tulee granaattia niin kuin jäljelle, ja sitten siitä pusketaan sellainen graniittinen kivisula ulos. Ja sitten kun sitä sulaa tulee tarpeeksi, niin sitten se puristuu ulos tästä, ja sitten me saadaan siitä magma, joka tunkeutuu ylöspäin sitten kuoressa ja muodostaa. Kyllä. No. Alright. Aika pitkä story, pieni kivi. No, arvasin, että tässä käy näin. Joo. Eli tämä tummuus tarkoittaa, että ehkäpä siinä on aika paljon alumiinia, joka on muodostunut tätä biotiittia. Joo, eli tämän tumman värin tässä, niin suurin osa siitä on minusta biotiitti. Joo. Joo. Alright. Mitäs tämä sitten? Tämä on aika paljon vaaleampi. Joo. Siinäkin on tämmöistä rajoitusta. On nyt sitten vähän erilainen keissi. Eli tässä kun äsken oli niitä graniittisia kiviä tarkastelussa, niin tässä on vähän samanlainen kuin se harmaa graniittinen aines, mikä oli siinä, niin tämä vaikuttaa minusta vähän samantyyppiseltä kuin se. Mutta onko tuo kvartsi enimmäkseen toiset? Niin tämä on todennäköisesti, siinä on kvartsia, mutta todennäköisesti tässä on maaselvia. Tästä on vaikea sanoa, että onko molempia, todennäköisesti on, mutta tämä on semmoinen leukokraattisempi, eli vaaleampi, jälleen tämmöinen osue tässä kivessä. Ja nyt yritän pikkusen päättää tässä, että kumpi näistä tuli ensin. Eli tässä on nyt vähän eri asiasta todennäköisesti kyse. Eli tässä toisessa on tavallaan niin tällainen hyvin intiimi suhde näillä raidoilla tässä, mutta tässä on minusta paljon terävämmät nämä leikkaussuhteet. Aivan. Ja se minusta kertoo aika usein siitä, että todennäköisesti on nyt niin, että tämä tummempi tai tämä harmaa osa tässä näin, että tämä on ollut se kivilaji, joka on aikaisemmin ollut siinä kalliossa, ja sitten siihen on tunkeutunut tällaisia vaaleampia juonia. Todennäköisesti on mieluummin tämmöisistä. Mutta onko se, voidaanko sanoa sellaista metamorfoosiksi vai onko se joku prosessi? Ei ole varsinaisesti metamorfoosi, eli tämä on ihan magmaattinen ilmiö. Todennäköisesti tämä on tapahtunut metamorfoosin käynnissä ollessa. Tämä on aika usein näin. Eli jos tästä nyt tarkastellaan, nähdään suurin piirtein, että nämä on samassa suunnassa. Niin yleensä se tarkoittaa tämmöisessä kivilajissa sitä, että sitä on puristettu tässä suunnassa. Tai sitä on ehkä puristettu tässä suunnassa. Ja silloin siihen on tullut tämmöinen suuntaus, joka on sitten helpompi ollut sen kivisulan tunkea asettua siihen tolleen. Se on jompikumpi. Aivan. Se on aika kovat olosuhteet. Kyllä. Mutta mä epäilen, että tässä on enemmän kyse siitä. Eli niin kuin sanoit alkuun, tämä miellyttää minunkin silmään paljon. Jotenkin tässä on niin semmoinen... Se on kivan näköinen. On hieno tarina. On tässäkin toki, mutta sitä tässä voidaan nähdä tässä tumman ja vaalean raidan pinnassa, niin siinä on tuommoinen ihan ohkainen tuollainen tumma raita. Kyllä. Niin tämmöiset aika usein muodostuu justiin tällaisiin tämmöisen kivisulan ja sitten sen tunkeutumisympäristön kontaktiin. Eli kun se jäähtyy nopeasti, niin sitten siinä tapahtuu kemiallista vaihtoa. Nousee vettä, siirtyy siitä sulasta sinne toiselle puolelle ja se vesi taas sitten stabiloi siihen. Todennäköisesti tylsää kyllä biotiittiä. Biotiitti on aika monessa paikassa. Se on kyllä yleinen. Mutta se voi olla, että tässä on kyse vähän ehkä sellaisesta kokonaisuutta, jos pitäisi nähdä vähän laajemmin toki, että mistä tässä on. Se on samasta muskeleista. Joo. Tämmöisiä. No sit meillä on tämmönen, tää on Ruissalosta, eli tää on rannalta. Jäätikön tuoma todennäköisesti. Kyllä. Voidaanko sanoa tätä gneissiksi? Siinäkin on tuommoista jonkunnäköistä suuntautuneisuutta. Eikö se ole? Joo. Tämmöiset on vähän hankalia. Kyllä mikä se kivilajit oikeastaan on. Ja nyt on taas aika pieni pala. Kyllä, tämä on nyt se iso haaste tässä. Että niinku se iso story, mitä mä niinku näkisin nyt tästä, niin se on sama mikä oli tällä isolla palikalla tässä. Eli nämä vaaleat raidat täällä, niin ne todennäköisesti edustaa semmoista myöhemmin tunkeutunutta. Mutta
kivilajien oikeastaan tämmöisessä tarkastelussa ja tutkimisessa niin se konteksti on todella tärkeä. Että on hyvä tietää, että missä ollaan. Ja oikeastaan jos joku kysyy multa esimerkiksi, että mikä tämä kivi on, niin mä kysyn heti perään, mistä sä oot sen löytänyt. Joo, aivan. Niin, ja tässä hyvin sulla tulee nämä paikat kyllä. Mutta tämä on niin hyvin tyypillinen tämmöinen Etelä-Suomesta löytyvä tämmöinen pieni. Kyllä, joo. Ja koska se on tullut jäätikin mukana, niin se löytöpaikka itse asiassa ei niin kauheasti kerran. Juuri näin. Mutta kyllä mä vähän tarjoisin tämmöistä samanlaista ratkaisua kuin edellisen. Mä en ehkä lähtisi Gneissiksi tästä suoraan nimeämään. Mutta näistä syistä niin en ehkä semmoista kivilajia hänelle välttämättä uskallettaisi antaa suoraan. Mulla on yksi tämmönen raitainen kaveri, minkä mä halusin vielä tuoda niin itsekseen tähän. Kyllä. Koska tää on aika jännä, ainakin tälle aloittelijan silmään. Tää on tämmösiä suht isoja rakeita ja mun tulkinnan mukaan plagioklaasi. Okay. Mut sit tässä on tämmöstä raitaisuutta taas. Kyllä. Ja nyt on äskeisen tarinan perusteella mä sanoisin, että onko tämäkin nyt sellainen, että ei voida nyt ihan varmasti sanoa, mutta mahdollisesti on sitä magmaattista tunkeutumista. Tässä voi olla eri asiasta kyse. Joo. Voisi olla kyllä semmoinen, mitä tuossa äskenkin kuvailtiin, mutta nyt tämä vaikuttaa minusta sen verran homogeeniselta kappaleelta nyt niin ympäriinsä. Eli mä en erota tästä nyt suoranaisesti sellaisia suuntia tai vastaavia raitoja, mitä noissa asioissa oli. Se on homogeeninen. Se on selkeät erillisiä raitoja. Juuri näin. Joo. Niin, minusta tässä on muutamassa kohdassa nyt näkyy tämmöiset, että nämä on ehkä sellaiset poikkeukset nyt tähän. Joo. Niiden läpikotaisuutta on vaikea sitten arvioida. Mutta mä veikkaisin, että tämä on suuntautunut granitoitu. Okay. Eli magma voi esimerkiksi, jos tämä olisi magmakivi, niin se tarkoittaa sitä, että se on kivisulasta kiteytynyt ja sitten se on tunkeutunut maakuoreen. Se magma on kiteytynyt siinä. Ja jos siinä on tällainen puristava jännitys ollut siinä kohtaa, kun se on siihen tunkeutunut, niin aika usein tällaisia kutsutaan niin synhorogeenisiksi tai synkinemaattisiksi, eli kallioperän liikkeiden aikaan tunkeutuneita. Joo. Niin siihen saattaa syntyä siinä tunkeutumisvaiheessa tämmöinen suuntaus. Tämä vaikuttaa minusta nyt semmoiselta. Eli se on ehkä kovettunut puristuksissa. Joo, se voi olla käynyt näin. Toinen vaihtoehto on, että tässä on semmoinen alkava gneissiintyminen myöskin. Se on ihan mahdollista. Mutta minusta niin justiin nämä isot näyttää minusta plagioklaasin hajarakeilta. Eli nimitystä käytetään magmaattisista tämmöisistä karkeahoksista rakeista. Hajaraa. Niin näkisin, että tässä on paikoin tällaisia hajarakeita. Ja silloin me kutsutaan sitä porfyyriseksi granitoidiksi. Porfyyrinen. Joo. Se, että siinä on isoja rakeita ja että ne on ehtinyt vähän suuntautua, tarkoittaako se, että se on jäähtynyt aika hitaasti? Kyllä. Eli tämä on syvä kivi. Eli graniitit on syvä kivi ja ne on syvällä maankuoressa kiteytyneet, niillä on paljon aikaa siinä jäähtyä. Niin kyllä tästä juuri on kyse. Hitaasti jäähtymällä syntyy karkearakeisia kiviä. Joo. Kun taas sitten maan pinnalla, kun purkautuu laavaa magmaan, niin sitten tulee vulkaanisia kiviä, laavaa. Se on hyvin hieno rakeista. Voi olla, että päästään näkemään nyt myöhemmin. Joo. Yes. Semmoinen story. Sitten meillä on tämmöinen kolmikko. Tässä kun mä suunnittelin videoa, niin mä nimesin tämän porukan sotkuksi. Sotku? No katon nyt näitä. No, on ne aika sotkaisia. Se on aika sotkaisia. Mä näen, että tässä on muun muassa graniitin ainesosia, eli kiilettä. Kyllä. Kvartsia. Todennäköisesti. Tämä on kyllä maaseutu. Okei. Tuo joku, kyllä. Siis, mutta tuo vaaleanpunainen on ainakin maaseutu. Joo. Mutta entäs mä yritin äsken osoittaa tämmöistä kiiltävämpää. Joo, eli tuossa on tommoinen, toi on plagioklaasi. Okei. Joo, nämä on isoja maaseutokiteet. Tässä on plagioklaasilla hyvin tunnusomainen tämmöinen viiruisuus tässä. Pystyykö sä näkemään siinä viiruisuuden? Joo, kyllä, siinä hieman näkyy semmoista. No niinpä se näkyy. Joo, totta. Eli tommoset tummaharmaat, tai tommoset oikeastaan vaaleanharmaat tuossa, niin se kaksos on semmoisesta polysynteettisestä kaksostumisesta, eli se mineraalin kiderakenne siellä
mitkä se on vakioklaasille hyvin tyypillistä, että se kielirakenne siellä pikkusen, tai se on 180 astetta oikeastaan. Asettuu jotenkin voidaan käännästelee kaksostuu. Puhutaan kaksostumisilmiöstä. Niin se kielirakenne on kääntynyt 180 astetta aina tälleen vuorotellen, ja se muodostaa tällaisia hyvin pohkaisia lamelleja, jotka sitten tämmöisellä lohkopinnalla niin näkyy tämmöisenä viiruina. Se on erittäin hyvä vakioklaasin tuntomerkki. Hyvä. Joo, nyt opittiin jotain tärkeää. Niin tässä tämä on siis vakioklaasi, hyvin karkeata. Sitten tämä punertava täällä on todennäköisemmin kalimaisempää. Joo. Ja sitten tämä musta tässä, niin tämä on pääosin kyllä tummaa kiillettä eli biotiittia. Ja en mä sitä kvartsia tästä nyt pois laske, se voi olla hyvin hienorakeisena. Se on hyvin todennäköistä, että sitä tässä on. Seassa. Mä olin kyllä määrittänyt pieleen, eli mä luulin sitä plagioklaasia kvartsiksi. Mutta se ei ole siis plagioklaasi, mutta voi olla kvartsia hiukan joukossa. Joo, tuosta on vähemmän kuin näitä muita. No mites nämä tummat mineraalit, sit kun puhutaan sarvivälkkeistä ja amfiboleista, eikö sarvivälke lasketa amfiboleihin? Joo, sarvivälke on. Se on amfibole? Kyllä. Mites toi, pystytään näkemään, onko niitä tässä? En näe tässä. Eli tässä on hyvin tämmöistä levymäistä tumman mineraalin asu tässä. Se on kiilteille tyypillinen, eli kiilteet kuuluu fyllosilikaatteihin. Fyllosilikaatit muodostaa tällaisia levyjä, ja se näkyy niiden rakenteessa aina. Ja amfibolit puolestaan on sitten tämmöisiä nauhasiligaatteja, inosiligaateiksi myös kutsutaan. Ja niiden rakenteessa tai asussa oikeastaan näkyy se rakenne sillä tavalla, että se muodostaa semmoisia niin kuin pitkänomaisempia, prismaattisempia, vähän kuin tikkumaisia. Niin tällaista levymäistä asua niin hyvin harvoin amfiboleilla näkyy. Se on erikoinen ajatus, että jos amfibolin atomimolekyylitason palaset asettuu niin, että me pystytään näkemään sen nauhamuodossa. Tämä on juurikin mineralogian hienouksia, että tämmöisiä asioita me nähdään. Että se kaksosvirukkeisuus se kertoo ihan samoista atomitason asioita. Se on erikoista kyllä. Pystytäänkö me näkemään sitä amfibolia näissä muissa? Voin kohta katsoa. Täällä on myös granaatti mukaan. Tuossa on punertava. Huomaa, kyllä. Se aika usein tämmöisissä vähän niin kuin metamorfisen oloisissa kivissä, niin granaatti tykkää biotiikin kanssa hengailla, niin sitä tässä näkyy pikkusen. Tässä on tämmöinen punerus kauttaaltaan. Niinpä taitaa se olla. Sen sieltä niin tuomitsen kyllä siihen ja se sopii minusta vähän hyvin. Mutta se, että mistä tämmöinen olisi peräisin, niin se on sitten vähän, että onko tässä nyt samanlaista semmoista osittain sulanneesta kivestä, vai onko tässä sitten semmoista graniittista aineistoa, joka on tähän tunkeutunut, niin se on vaikeampi sitten. Se on vaikea sanoa siitä. Joo. Katsotaan sen muita sitten. Täällä on sellaista vaaleampaa kiillettä kuin muskoviittia, eli tässä näkyy tuollaisia pintoja. Eli siinä muskoviitti on eroa biotiitistä eli tummasta kiilteestä sillä, että muskoviitissa ei ole magnesiumia ja rautaa. Ei ole, mitä sen tilalla on? Ei mitään. Alumiinia. Selvä. Eli kalium, alumiini, kiille on muskoviitti. Mutta sitten jos sinne heitetään joukkoon vähän rautaa ja magnesiumia, sitten tulee tummempaa ja kutsutaan sitä biotiitiksi. Tumma ja vaalea kiille on sellaiset hyvät, mitkä kannattaa tumma kiille ja vaalea kiille. Se on oikeastaan parempi. Muskoviitti on ihan oikea mineraali, mutta biotiitti on se vähän semmoinen se on tavallaan kiinteäliuosseussarja, jossa on aika paljon koostumusvaihtelua, mutta biotiitti-nimitystä voi käyttää myöskin mineraalinimenä. Mutta semmoinen pistää me ensimmäisenä tässä sijaan. Ja tämmöiset tummat alat, niin nämä on sen verran rapautuneita, että mä en niistä nyt ehkä ihan suoraan en lähtisi. Tässä on vähän semmoista samantyyppistä kuin tuossa, eli liekö nämä vähän samalta suunnalta ehkä peräisin. Halinen ja... Tässä ei. Nämä on siitä murskeläjästä. Tämä on Halisista, eli noi on samasta paikasta, tämä on eri paikasta. Tässä on vähän samaa minusta henkeä kuin tuossa. Ja se ei ole niin selkeä tämä tumma mineraali. Ja nyt me voidaan tässä todeta sen myös, että tämä on siis jäätikön mukana tullut. Ja se on ollut Ruissalon rantakivikossa ja se on tämmöinen pyöreä. Nämä ei ole ollut missään rantakivikossa ja ne on tämmöisiä kulmikkaita. Kukaan ei ole niitä siellä pyöritellyt vastakkain. Katsotaan tästä. Siinä on aika
kivasti ne asettunut tolleen ja eikö nekin ole granaatteja niitä on muodostunut tonne? Vai mitä ne mahtaa olla? Tässä on myöskin minusta se on muskoviitti, se on vaalea niin sellainen kiille tässä. Okay. Tulee nopeasti, mutta se voi olla hyvin monien mineraalin muuttumistuote myöskin. Okay. Mutta tältä pinnalta nyt täällä alkaa näkyä sitten tällaisia prismaattisia laatikkomaisia muotoja. Okay. Eli täällä voisi nyt olla sitten joku muu tumma mineraali. Joo. Eli täältä mä melkein voisin väittää, että todennäköisin tämmöisten mineraalien kanssa esiintyvä tämän asuinen mineraali, niin hyvin todennäköisesti se on sarjoinen. Okei. Joo. Ja tämmöiset laatikkomaiset prismaattiset kiteet, mitä tässä nyt on, niin toisenlaisessa ympäristössä niin tulisi enemmän pyrokseeni mieleen, eli tällainen korkeampien lämpötilojen tumma mineraali. Mutta tämmöisessä graniittisessa ympäristössä niin paljon todennäköisempi on, että siinä on joku amfiboli ja sarjoarke on se todennäköisin. Okay. Ja tässä on myöskin 2 ihan erilaista osaa. No siinä on joo. Eli no nyt on tullut pari kertaa esille tämmöinen graniittinen käsite. Miksi tämä on graniittinen? Okei, graniittinen meikäläisen kielenkäytössä niin se on vähän semmoinen elävä termi. Ja se johtuu siitä, että niiden maaselvien suhteen määrittäminen on pikkusen vaikeaa. Eli se on semmoinen spektri, kun on paljon kalimaaselvää ja vähän plakeutaasia, niin on alkalimaaselvä graniitti. Sitten ruvetaan lisäämään sitä plakeutaasin määrää. Sitten tullaan syönograniittiin, montsograniittiin, granodioriittiin ja tonaliittiin. Eli se on semmoinen palkki. Joo. Jos nämä kaikki kivilajit on graniittisia kivilajia. Okei. Joo. Tuossa on järkeä. Juuri näin. Ja se kalimaaselvähän on tämmöistä vaaleanpunaista, eikö niin? Hyvin usein. Se voi olla ihan valkoista myös. Ahaa, okei. Joo. Hyvä tietää. Ja sillä on monenlaisia värimuunnoksia. On semmoista vaaleaa vihertävää, amazonitiksi kutsutaan, semmoista lyijyn värijäämää, todella semmoista turkoosinkin väristä. Voidaanko me tämä muistisääntö tehdä sitten toiseen suuntaan, että jos se on tämän näköistä ja vaaleanpunaista, silloin se on kalimaaselvää? Väri on vähän huono mineraalien tuntomerkki. Ei voida sitäkään tehdä. Ei voida oikein. Se on joillekin mineraaleille se on tosi hyvä tuntomerkki, mutta maaselville se ei yleensä ole. Se on homma. Eli maaselvät voi olla vihreitä tai mustia tai valkoisia tai vaaleanpunaisia. Melkeinpä näin. Joo. Hyvä. No. Tässä. Otetaanko näin sedimenttikiviä? Oho. Joo, tulkinta. Sanois muuta. Joo. Siis tässähän on jännittävä tarina takana. Joo. Tämä kivi tässä. Tämä on siis lohjettu tuosta, kun mä tätä käsittelin. Ja kun mä sain tän ensin käsiin, niin tää on sieltä Ruissalon rannalta. Eli mä kuvittelin ensin, että tässä on jotain maalia tai jotain muuta tämmöistä. Sitten mä rupesin puukon kanssa rapsuttamaan tätä. Ja siitä lohkesi tämmönen pala. Ja mä jouduin toteamaan, että tää on ilmeisesti kauttaaltaan tämän värinen. Kyllä. Ja sitten tässä näkyy kerrostuneisuutta. Mun tulkinta on se, että on savikivi. Ja silloin kun tämä on muodostunut, niin tässä osassa se on ollut vaaleata, ja tämä osa on ollut tämmöistä punaista. Okei. Oliko aika rohkea tulkinta? On aika rohkea. Tehdäänkö näin? Alright. No mitä sä sanoisit tästä? Tämä vaikuttaa hyvin tyypilliseltä hiekkakiveltä. Eli tässä on tämmöisiä ihan silmällä havaittavia rakeita kyllä. Jos otetaan luuppikäyttöön, niin saadaan varmaan ne paremmin sieltä esiin, eli tämmöinen käsillissi. Tällä voi purkaa. Tämän sorttinen paljolla silmälläkin havaittava raikkoko tässä niin kertoo kyllä siitä, että on iso hiekkaraikko, eli se on se hiekka. Niin, savirakeet on niin pieni. Ne on niin pieni, että niitä ei kyllä paljolla silmällä suoraan aika tästä näin. Aivan. Eli raitaisuus on tällainen tavallaan niin kuvaileva. Eli kun me nähdään joku kivi, niin me voidaan, jos siinä on sellaisia raitoja, niin voidaan sanoa, että okei, toi on raitainen. Mitä enemmän me ruvetaan tulkitsemaan sitä, niin sitten se nimitys pikkuhiljaa muuttuu. Okay. Eli joku raitaisuus voi olla metamorfoosin aiheuttamaa liuskeisuutta, joku raitaisuus voi olla sedimentaation aiheuttamaa kerroksellisuutta. Aivan. Eli näiden erottaminen. Jos ruvetaan puhumaan kerroksellisuudesta, että on kerroksellinen kivi, niin silloin meillä on jo vahva semmoinen tavallaan niin kuin säätö päällä, että nyt me puhutaan kerrostuneesta kivilajista.
Aivan. Ja tehdään semmoinen aika vahva geneettinen tulkinta siitä. Eli lähdetään ensin raitaisuudesta ja sitten ruvetaan miettimään, että onko tässä jotain sellaista piirrettä, joka kertoisi meille, että tämä olisi sitten oikeasti kerroksia ja kerrostunut kyllä. Tässä oikaisen hieman. Tämä on hyvin tyypillinen tämmöinen Lounais-Suomen alueelta tavattavia roterozoisia hiekkakiviä. Eli tällaisia Suomessa. Roterozoinen hiekkakiviä? Eli ihan järjettömän vanha? Voi olla. Okei. Tämmöinen 1500-600 miljoonaa ottamaan 100 kunnan hiekkakivi. Okei. Tää olisi sellainen. Tää on minusta näyttää ihan semmoinen, että se olisi sieltä peräisin. Mutta se on varmaankin sellainen, tämä väri mikä tässä nyt on, niin mä epäilen, että tämä siis alkuperäinen väri on tämä punainen. Joo, eli tässä on todennäköisesti raudan pigmentti, joka on aiheuttanut tähän sedimenttiin, alkuperäiseen sedimenttiin jo tällaisen värin ja se kivi sitten toistaa sitä. Ja tässä vaaleassa harmaassa osassa, niin tässä on todennäköisesti sitten, siinä on jotakin liukkenemista tapahtunut tai rapautumista tai jotain muuta, niin sitten se muuttaa sitä väriä hieman. Olisiko se mahdollista, että se on värjäytynyt niin muodostumisensa jälkeen? Että siitä on kiinteystilassa. Kyllä. Tämä voi olla hyvin myöhäinen. Tämä voi olla ihan sellainen, että kun viimeisen 10 000 vuoden aikana, kun se on jääkarjeliltä sieltä paljastunut, niin se voi olla, että se on niin ihan sen aikaista rapaumaa. Se on aika viimeaikaista. Joo. Se on mahdollista. Tämä on kanssa aika raitainen kaveri. Joo. Ja mun mielestä mä ehdotan taas savikiven. Mun mielestä se on kerroksellinen. Nyt näyttää aika hienolta. Tämä on hienorakeisempi selvästi. Ja kyllä mäkin tämän sedimenttiseksi tai sitten tämmöiseksi vulkaanisedimenttiseksi kiveksi laittaisin. Mielenkiintoista, että sä sanot noin. Mä luulen, että toi on Kanavian saarelta. Okei. Selvä. Se niin ehkä paljastaa. Tämä yksi asia, mikä tähän mä rupesin tätä vulkaanista asiaa tässä miettimään, on tämä väri. Okei. Eli nyt tässä on niin se väri on hyvä tuntomerkki, kun äsken se oli huono. Niin tässä muutamassa muussakin kivessä, mitä tässä pyörii tässä pöydällä, niin näkyy tämmöinen viherys. Eli väri on hyvä tuntomerkki, paitsi silloin kun se ei ole. Kyllä. Joo, se on tämmöinen viherys, tätä voisi ehkä pistää sen vihreäksi, väittää. Joo. Hyvin heikko, mutta se viittaa sellaiseen epidootti-nimiseen. Okei. Ja se on aika usein muuttumistuotteena ja yhdistän sen tällaisiin tummempiin kivilajeihin, niin tässä voisi olla semmoinen hyvin hienojakoinen vulkaanisperäinen sedimentti, ehkä veteen kerrostunut sedimentti, joka on sitten muuttunut pikkusen ja sitten siellä on se epidootti alkanut värjätä sitä. Niin aika tämmöinen tyypillinen. Joo. Mut joo, minusta näyttää vahvasti kuitenkin kerrostuneelta kivilajilta. Selvä. No. Hyvä. No sitten on kaksi tämmöistä, jotka ei ole niin selkeät mun mielestä. Ei olekaan. Eli katsotaan vaikka toista niistä ensin. Näyttää tälleen. Aloittelin jo silloin kerrokselliselta, mutta onko se sitä? On. Tämä on? Kyllä. Joo. No olisiko tää sitten? No jotain hiekka- tai savikiveä. Tää tuntuu paljon jotenkin kiinteämmältä kuin nämä molemmat. Mun mielestä. Joo, se voi olla osittain. Tässä on nyt ehkä parikin asiaa, mitkä tätä voi vaikuttaa. Nyt se, minkä takia mä niin vahvasti sanon, että tämä on kerroksellisuutta, on se, että tämä raitaisuus tässä kivessä, niin minusta tässä tapahtuu sellainen lineaarinen muutos tässä raikkoussa. Eli tässä on tällainen tummempi osa ja sitten tämmöinen vaaleampi osa tämän saman raidan sisällä. Joo. Ja tällaista kerrosta kutsutaan kerralliseksi kerrokseksi. Kerrallinen kerros. Joo, eli raikkoko vaihtuu tasaisesti, lineaarisesti sen kerroksen sisällä. Se muistuttaa vähän puun vuosirengasta. Pikkusen juu. Ja ajatuksena on nimenomaan se, että tässä on joku sellainen kerrostava prosessi, joka ensin pystyy liikuttamaan karkeata aineesta ja sitten tavallaan se liike-energia siellä heikkenee tätä pintaa kohden ja sitten raekoko hienonee. Voisiko se olla joku vuosittainen sulamisvesi? Todennäköisesti siis tämä tyyppiset aika usein rinnastetaan tällaisiin mannerrinteellä tapahtuviin painovoimavirtauksiin, turbidenttivirtauksiin. Se voi olla hyvinkin nopea tapahtuma, eikä välttämättä mikään tämmöinen lustoisuus tai sellainen. Mutta tämä oli se, mihin mä perustin tälleen niin aika nopeasti, että tämä voisi olla suoraan tämmöinen sedimentaatiorakenne. Mutta no joo, taas pitäisi kysyä, mistä tämä on peräisin.
Sitä mä en tiedä. Joo, just näin. Eli tämmöisiä rakenteita niin en Suomen kallioperästä ihan tälleen niin kuin suoraan. Toi saattaa olla sieltä Kanarian saarelta myös. Eli tässä on munikiviä, mutta sitten on myös laivakiviä. Niin justiin. Niin mä vähän epäilen, että tää on jostain muualta. Ja toinen juttu on, että tää tuntuu kivemmältä. Niin, kyllä, se on kivempi. Kivempi, joo, on. Niin musta tuntuu, että tätä on paistettu vähän enemmän kuin näitä kahta muuta. Okay. Eli tässä on vähän semmoinen kvartsiitin, eli metamorfisen kiven. Se on ollut kovemmassa prässissä. Niin. Joo. Okei. Ei ole vielä kuitenkaan kovin pitkälle menty, koska täällä tätä primäärirakennetta näkyy vielä. Joo, eli kun nostetaan lämpötilaa paljon, niin sitten alkaa häviämään ne vanhat rakenteet. Alright. Sitten asettuu mineraalituu vieressä. Juuri näin. Ja syntyy ehkä uusia mineraaleja. Juuri näin. Joo. Hyvä. No mites tämä sitten? Mä luulen, että se on samaa porukkaa tämän ensimmäisen kanssa. Okei. Se vaikuttaa minusta samantyyppiseltä. Tässä on vähän karkeampaa raikokoa muutamassa kerroksessa. Eli sitten oltaisiin menossa tämmöisiin arkoosiareniitteihin ehkäpä jopa. Okei, mutta siellä hiekkaosastolla ollaan siis. Joo, kuitenkin, mutta niin alkaa erottumaan vähän eri värisiä rakeita täällä. Ja on semmoinen olo, että kuitenkin samasta maailmasta tämän kanssa ehkä ollaan peräisin. Vaikea sanoa kuitenkin ilman kontekstia. Mutta on Satakunnasta tämmöisiä vastaavia kyllä. Okei. Hyvä. Sellainen. Nyt tulee ehkä mun lemppari näistä. No niin. Ja mä väitän, että tämä on ainakin Gabbro. Mä väitän, että tämäkin on sitä. Joo. Ja tosta mä en ole ihan varma. Just. Mistäs nämä on peräisin? Nämä on peräisin Leppävaarasta. Ja Maankamaran kartan mukaan siinä on Gabbro-alue. Joo. Ja nämä on hyvin tummia. Näin on. Eli näillä perustein mä arvaan, että nämä voisi olla Gabbro. Joo. Miltäs nämä näyttää sun mielestä? Nämä on aika tummia kivilejä, eli lähtökohtaisesti se Gabbro-ajatus niin voisi pitää paikkaansa. Pitäisin se vähän kyllä miettiä tätä mineraalikoostumusta tässä. Tässä on selvä rakenne, esimerkiksi tässä niin näkyy tämmöinen suuntaus. Joo. Ja siinä mä aina sitten epäilen, että jonkunlainen metamorfoosi on sitten tätä muuttanut. Eli Gabbrohan on magmakivi, kyllä kivilaji. Ja me metamorfoidaan, eli nostetaan painetta ja lämpötilaa uudelleen, kiveytetään Gabbroa, niin me saadaan amfiboliitteja. Aivan. Ja mä veikkaan, että tässä on nyt kyseessä amfiboliitti. Ja se on todennäköisesti alun perin ollut kyllä. Okei. Joo. Tässä on kyse amfiboliitista. Joo. Tässä mä en ole kyennyt näkemään mitään suuntausten suhteen. Ja mä voin luvata sulle, että tää on hyvin tuoreessa. Okei. Kalliossa. Kyllä. Ei siinä. Joo, tää on selkeästi karkearakeisempi, joo. Mutta tässä nyt, jos nyt äsken metsästettiin sitä sarjoelikettä noista metasedimenteistä, niistä graniittisista kivistä ja niistä metasedimenttisulkeamista, niin just tässä on niinku läpipotasin tämmöisiä tikkusia, mitä tässä näkyy, niin joo, nämä on amfibolieja todennäköisesti sarjoelikettä. Joo. Eli sen tähden niin metamorfiseksi laittaa sitä. Katsotaanpa tätä toista. Tämä on selkeästi hienojakoisempi. Toi on se lohkeamispinta. Joo, kyllä. Eli sen tarvassa tässä vähän justiin tarkastan, tässä on rapaamapinta ja sitten tämä on niin murtopintaa. Ja sitten tässä murtopinnalla voi myöskin nähdä aina tämmöisen rapaamuoden syvyyden, että kuinka syvälle se tuolla menee. Ja tästä voi kyllä, mä luulen, että tämä on semmoinen, tämä voi olla primäärikin, eli tämä voisi olla semmoinen ehkä gabbroinen kivi. Mutta se on niin hieno tämä raekoko, että tästä epäilen, että ei luupillakaan. Niin, että on vaikea erottaa. Niin, juu, tämä on se hienojakoisten kivien ongelma. Joo. Gabbron päämineraalihan on plagioplaasi, se on hyvin tärkeä siellä. Ja sitten on niitä tummia mineraaleja sitten siinä jatkossa. Tässä nyt yritän vähän erottaa, mutta ei tästä ei nyt kyllä ihan hirveästi. Ei saa nyt irti. Joo. Mutta voisin ehkä semmoisella sijaintitunnistuksella niin voisi tuomita, että samaa
porukkaa. Ehkä se semmoinen gabbroidin kivi voi olla. Tai sitten hyvin matalan asteen metamorfinen kivi. Selvä. Joo. Mutta tämä on todennäköisesti hiukan enemmän metamorfoitunut ja voidaan ehkä sanoa amfibolitiksi. Kyllä mä amfibolitiksi sen laittaisin. Eli metamorfoosiaste, eli se, kuinka korkeassa lämpötilassa se on metamorfoitunut, niin sen erittäin hyvä semmoinen niinku prediktori, semmoinen tavallaan niinku indikaattori, niin on raekoko. Eli mitä karkeampi raekoko, sitä korkeampi metamorfoosiaste, sitä korkeampi lämpö. Okei. Tässä ei olekaan iso raekoko, eli on hiukan metamorfoitunut. Joo, mä luulen, että se voi olla matalan asteen ja keskiasteen rajamailta, eli semmoisesta 400 asteesta siellä on voinut käydessä. Mä kävin vähän aikaa sitten Jurmosaarella ja mä katsoin sieltä maankamarasta, että Jurmossa on amfiboliittia kalliossa tietyissä paikoissa. Ja siellä oli sellaisia kallioita, jotka oli semmosia vaaleanpunaisia enimmäkseen, mutta siellä oli hyvinkin mustia raitoja joukossa. Ja mun tulkinta oli se, että ne tummat raidat on se amfiboliitti, mikä on siinä maakamaran kartassa. Ja joku sanoi mulle, joku toinen harrastaja, että siellä on amfiboliittia. Niin mä tulkitsin sen näin. Sitä nyt ei tietenkään tässä voida varmistaa, mutta se on olo tuli, kun mä olin. Kyllä se aika usein on. Suomalaisen kallioperähän on niin vanhaa, että meillä on kaikki kivet metamorfisia kiviä. Lähinnä kaikki. Eli hyvin usein, jos meillä lukee kallioperäkartassa, että on gabbro, niin se onkin itse asiassa metamorfoitunut gabbro. Ja jos on amfiboliitti, niin sitten siellä on ollut joku semmoinen kartoittamassa, joka on tavallaan kartoittanut metamorfisia kiviä. Kun taas sitten se, joka on kartoittanut gabrokseen, niin se on voinut ehkä kartoittaa sitä protoliittia, eli lähtökivillä. Eli tässä on tämmöisiä inhimillisiä tekijöitä, mitkä täytyy huomioida. Kyllä. Selvä. No tää selvensi mulle aika paljon tätä gabbro-amfiboliitti-juttu, mikä on ollut mulle vähän hämärä kyllä. Joo. Alright. No nyt sit. Nyt mä olen aivan pihalla. Jos katsotaan vaikkapa tätä nyt ensin. Tää on mun mielestä joku syvä kivi, mutta mä en pysty tästä melkein mitään muuta sanoa. Tässä on, mun mielestä tässä on biotiittiä, mutta mä en osaa sanoa mitään muuta tästä. Osaatko sä? Katsotaan. Näissä voi joskus käydä sillä tavalla, että on niin mitään sanomaton. Jos ei tiedä yhtään, että mikä se on se paikka, mistä se on peräisin, niin sitten voi olla maantieteellisesti tämä on poimittu Leppävaarassa, mutta se, että mistä se on, ei tiedä. Voi olla Mursken mukana tulmista vaan periaatteessa. Kyllä se biotiitti on oikein, eli sitä on aika paljon tässä. Mutta sitten tämä tämmöinen viherrys ja tällainen harmaus tässä, niin se viittaa minusta siihen plagioklaasiin, tähän mineraalina. Todennäköistä. Yritän tässä nyt saada jonkun semmoisen lohkopinnan, josta ehkä olisi mahdollista nähdä näitä viirusia. Olisi pitänyt ottaa vasara mukaan. Ei nyt ihan suoraan, ei näy, mutta epäilen, että tämä menee sinne tummien kivilajien päätyyn. Tuo biotiitti on vähän erikoinen, eli hyvin usein näihin tämmöisiin tummiin kivilajeihin, niin se pyrokseenit ja amfibolit on niitä todennäköisempiä primäärejä aromaattisia mineraaleja. Eli tämä biotiitti viittaa myös taas siihen metamorfiseen prosessiin. Toisaalta se viittaa myöskin siihen, että tämä voi todennäköisemmin olla sieltä graniittisesta päästä, eli tämä voisi olla sellainen granodioriittinen, tonaliittinen, kvartsidioriittinen taas siitä maailmasta vähän niin kuin. Jos katsotaan maankamarasta, granodioriittialueelta. Joo, kyllä. Se voi hyvin olla. Mutta se biotiitti tavallaan, jos näitä tummia mineraaleja miettii, niin sen tumman mineraalin laatu vähän ohjaa sitä, tavallaan sitä ajatusta, että mitä kielillä voi olla kyseessä. Eli granitoideissa hyvin usein on nämä kiinteät mukana. Sitten kun mennään niihin tummempiin, eli niihin gabbroihin ja sellaisiin, niin biotiitti sieltä tavallaan hälvenee, niin se on sitä sarjavelkettä mukana sitten niin metamorfisena mineraalina. Joo, eli se biotiitti syntyy muun muassa silloin just siellä metamorfoosissa. No, muun muassa siellä, mutta se voi myöskin kiteytyä suoraan maailmassa sitten siellä graniittisessa kivissä. Kyllä. Niin tämän tumman mineraalin perusteella ja nyt tämän plagioklaasin suuren määrän perusteella niin granodioriittiseksi mä tätä väittäisin. Mutta aika mitään sanomaton kyllä. Mut sit meillä on tämä, ja tää on ehkä mun lemppari kaikista. Tää on niin jotenkin jännittävä. No nyt mä oon aika varma siitä kvartsista.
Ja plagioklaasi. Se on plagioklaasi tai kalimasalva. Katsotaan sitä vähän tarkemmin. Ja sitten täällä on vielä hämmennys. Okay. Mun mielestä täällä on maaselvää, ehkä plagioklaasi tai sitten ei. Mutta olisiko tää jotain pyrokseenia tai jotain sellaista? Kyllä tää on nyt todennäköisesti amfiboli. Joo. Eli tässä on nyt se muutama kivilaji taaksepäin taisi olla se oli se tumma, mitä amfiboliitiksi tuossa äsken. Okay. Niin se on varmastikin hyvin samanlainen tämän kanssa. Tässä voi olla vähän enemmän nyt sitä vaaleita aineesta mukana, mutta amfiboliitiksi tämmöisiä haukutaan myöskin. Okay. Eli tämä voi olla semmoisesta granodioriittisesta, dioriittisesta, ehkä jopa kaproimisesta. Joo, eli sieltä päästä. Okay. Joo, metamorfinen kivilaji tässä nyt kyseessä. Joo. Ja tässä on hyvin selkeät tällaiset. Tämä on muuten se Lapista, unohtu sanoa. Okei, joo. Ei ole semmoista liuskeisuutta, mikä kiilteeseen tai kiilteeseen niin yhdistäisin. Joo. Tässä on enemmän tämä tämmöinen mattamainen rapaumapinta, niin se viittaa minulla nyt vahvasti siihen säryvärkkeeseen. Eli tätäkin voisi amfiboliitiksi niin kenttäkivilajinimenä haukkua. Joo. No mites sitten kun siinä on kaksi erillistä osaa, mitä tässä on tapahtunut? Ja sitten tässä on sama kuin siinä ensimmäisen verran niissä raitasissa kivissä, eli tämä on nyt sitten graniittinen sula, joka on tunkeutunut tähän kivilajiin. Eli siinä on kvartsia ja todennäköisesti mä veikkaan, että tämä on enemmän kalimaselvää kuin plagioklaasia. Tämä on niin vahvasti rapautunut tässä, että siitä ei nyt asun puolesta. Niin... Hei, tuossa näkyy muuten se tummempi, mistä puhuttiin. Juuri näin. Ja se on ihan sama homma. Eli siinä on nyt taas sitä. Tässä on todennäköisesti sitä amfiboli tässä saumassa. Joo. Eli kun tämä tunkeutuu, niin se siitä vettä työntyy sitten tälle puolelle. Ja sitten siihen muodostuu amfiboli on vesipitoinen tumma mineraali, niin se muodostuu sitten voimakkaan. Nyt mä voin mennä kotiin ja tuijottaa näitä luupille ja opetella tätä amfibolia. Tässä on todennäköisesti samasta asiasta kyse kuin siinä just niissä raitasissa kivissä. Selvä on. Kyllä. No niin, täällä on tämmöisiä juovaisia kavereita. Mä en oikein tiedä mitä mun pitäisi ajatella näistä. Nämä on melkein tullut kyllä nämä kaikki ajatukset, mitä näistä pitäisi ajatella. Eli näissä on myöskin just näitä... Anteeksi, raitasia. Joo, raitasia. Näissä on joku kivilaji, johon on tunkeutunut sitten jotain myöhempää. Eli tässä on niin minusta... Tosta mä olisin arvannut juurikin sitä. Joo. Mut sit jos näyttää tätä, niin mun mielestä jotenkin se ei näytä niin selkeästi siltä. Tää on ihan totta. Eli tässä voi olla jopa tämmönen... Mistäs tämä on peräisin? Se on sieltä Halisista, eli mä voisin kertoa siitä paikasta vähän. Siinä on semmoinen ojauoma, missä on paljon erinäköisiä kiviä. Ja joko ne on tuotu siihen, tai sitten siitä on erosion myötä sitä savipatjaa lähtenyt pois, ja sitten siellä on alla ollut tämmöistä. Mä en tiedä kumpi on se selitys sillä, mutta ne on siellä Halisten ojauomasta. Joo. Tässä on oikeastaan varmaan molemmista asioista kyse, eli tässä minusta näyttää tämä vahvin kontrasti, mikä tässä on tämä vaalea juova tässä. Niin se on todennäköisesti samanlainen kuin tässä toisessa, tunkeutunut. Näkyy myös, että se tekee tämmöisen koukun täällä toisella puolella. Eli sitten se lähtee tuonne. Tää on semmosia tunkeutuvan magman tai kivisulan tällaisia oikkuja. Aivan. Ja tässä on suuntaus muuten, niin minusta tämä suuntaus tässä, niin tämä voisi puhua sitten semmoisesta hyvin vanhasta, kerrostuneesta alkuperäistä. Eli se voisi olla sellainen? Se voisi olla, kyllä. Okay. Mutta toki tämä on nyt siis taas niin pieni tämä näyte, että mä en tästä ihan suoraan tämmöistä tulkintaa välttämättä niin 100% laittamaan, että se voi olla myös joku semmoinen metamorfoosin aiheuttama suuntaus siinä. Mutta se on selkeästi joku sellainen suunta, johon tämä sula on myöskin halunnut tunkeutua. Eli jälleen siinä isäntäkivessä on joku semmoinen rakenne, joku rako, joka on heikkousvyöhyke, ja sinne se sitten työntyy se. Työntyy se alhaalta tuleva kivisula. Näissä on varmaan tämä isäntäkivilaji tavallaan niin vähän vaihtelee, mutta muuten niin ilmiönä sama. Okei. Ainakin näissä. Selvä. Joo.
Tämän porukan nimi on Harmaat, koska mä en pysty sanoa näistä mitään muuta. Tuo on ainakin ihan punainen. No se on myös punainen. Ne on kyllä punaisen harmaa. Joo. Nyt on kyllä tosi punainen kivi. Se on niinku aika tommoinen kirkas väri. Joo. Nämä on kyllä siis, nämä on semmosia just tyypillisiä, mitä en tiedä, varmaan ainakin Suomesta on kai. Nämä on Suomesta. Joo. Ja nämä on justiin semmosia tyypillisiä, just niitä harmaita kiviä. Näitä pitäisi vähän murtaa ja, aivan. Joo. ja saada sitä murtopintaa esiin, niin sitten saataisiin ehkä vähän vinkkiä siitä, että mitä mineraaleja siinä on, että voisi sitten arvailemaan, että mikä se lähtö tässä on ollut. Kyllä. Näissä saattaa olla vähän jotain levää ja jäkälää ja muutakin vähän. Joo. No tässä on vähän niin kuin yksi lohjenkohta, sekin on vanha, onko se tuolla toisessa päässä vai tossa? Se ei ole tuore, mutta siinä on vähän tuommoiset terävämmät piirteet. Se sitten tältä pinnalta tässä saa irti asioita. Okei. Eli tässä näitä tämmöisiä tikkusia näkyy täällä. No siellä on pieni tikkuja, joo. Joo. Kuka semmoisia tikkuja muodostaa? Tää on todennäköisesti plug-in-glaasi. Joo. No niin. Eli tämmöiset on aika tyypillisiä tämmöisissä laavakivissä. Okei. Eli ei mankama, vaan laavakivi. No laava on maanpinnalle purkeutunut, mutta Kyllä. Joo, sama asia. Joo. Eli tässä on tämmöinen hienojakoinen tämä perusmassa, mistä ei oikein saa mitään selvää. Mutta sitten on tämmöisiä muutaman millin mittaisia plug-in-glaasin liistakkeita tai tikkusia, oikeastaan tämmöisiä lätkänmallisia. Okei. Liistakkeiksi kutsutaan. Joo. Niin hyvin usein vulkaanisissa kivissä, eli tulivuoriperäisissä laavakivissä, niin tällaista esiintyy. Okei. Tää voisi olla sellainen muinainen laava sitten ehkä. Tämän tekstuurin perusteella. Kontekstia on sen kummemmin tuntematta. Joo. Siellä löytyy tommonen pieni vinkki kyllä siellä perään. Tässä on vaikea nähdä mitään, mutta tämä on tummanpunainen ja sen takia tämä kiinnostaa mua. Okay. Mutta me nähdään pieniä tummia lajikkuja, jotka mun ymmärtääkseni on siinä mineraali. Tai niin kuin sen kiven itsensä rakenteessa. Mitä sä ajattelet tästä? Tarttuu? Ei tartu. Ei tämmöistä. Pitää aina vähän tarkistaa. Jos on tämmöisiä tummia justiin, niin magnetiitti on semmoinen, mikä melkein tarkastaa tämmöistä. Mutta tää nyt vaikuttaisi tämmöiseltä ryoliittiselta. Eli se on laavakivi myös. Tää on tämmöiset ryoliittiset laavat, niin aika usein ryoliittiset magmat, niin ne purkautuu aika räjähdysmäisesti. Eli semmoista niin varsinaista laavaa, niistä voi olla vaikea muodostaa, ellei se ole semmoista vähän niin pinnan alle kertynyttä. Niin aika usein Suomessa tämmöistä esiintyy tämmöisissä kvartsimaaselvä porfyyrisissä juonikiviä. Eli sellaisia magman tulokanavia. Okei, joo. Vähän niin kuin puolipinnalliseksi kutsutaan. Joo, okei. Siellä voisi kiteytyä. Joo, eli tää vaikuttaisi minusta nyt siltä. Tuossa on joku aika tommonen litteä kiiltävä pinta. Joo, eli tässä on niin maaselvä hajarakeita minusta on muutamia. Ja sitten itse asiassa tää tumma tässä, niin se voikin olla kvartsi. Mitä? Kyllä. Eli tämmöisissä kvartsimaaselvä porfyyreissä, niin se kvartsi on niin kirkas, että se saattaa näyttää ihan tämmöiseltä tummalta. Joo, uskotaan nyt sitten. Mutta se oli vaan tämmöinen ehdotus nyt, että okei. Tossa esimerkiksi on semmoinen rae nyt juurikin tossa noin, josta kiiltää sillä tavalla kuin kvartsi kiiltäisi. Mutta jos se avautuu niin kuin kiven sisään, niin ethän se sitä niin kuin läpi. Sittenhän se on tumma. Niin. Okei, eli mahdollisesti ryoliittinen laavakivi. Kyllä joo, tää näyttää semmoiselta. Puolipinnallinen ehkä. Näyttää semmoiselta kiveltä, joka voisi liittyy esimerkiksi rapakivigraniitteihin, liittyy Suomessa tämmöisiä kvartsimaaselta. Okei. Mistä tää oli? No toi on sieltä Hallisista myös. Okei. Eli saattaa olla ihmisen tuoma tai jäätikön. Joo, ei ihan paikalliseksi ei kyllä välttämättä. Mutta on niitä muunkin ikäisiä toki. Joo. Tää on ihan hauska. Joo. Mä arvasin, että tästä tulee jotain mielenkiintoista. Tässä on minusta niin kun on semmoiset metamorfoosin jäljet kyllä. Eli nämä on suuntautuneita. Tässä on raitoja, tämmöisiä raitaisia. Ja tässä on aika paljon kiillettä. Mä epäilen, että tässä on hyvin paljon tietiittiä tässä
ainakin. Ja tämäkin näyttää, siis nämä murtuu niin kuin sillä tavalla, että niissä on sitä kiillettä. On niin kuin semmoinen. Okei. Osallistuuko se kiilteen liitteys jotenkin näihin kerroksiin? Tai niin, siis se ne mineraalit aika usein tykkää kiteytyä sinne paineminimien suuntaan sillä tavalla, että ne suuntautuu kiteytyessään. Joo, ja sitten aiheuttaa siihen samalla semmoisen rakenteellisen. Et esimerkiksi tämä minusta näyttää siltä, että tuossa on tommoinen kynnys, tuossa on vähän samansuuntainen, tämä pinta on samanlainen, niin tässä on todennäköisesti joku ainakin auttava suuntaus. Joo. Ja se kiille on se hyvin todennäköinen. Kun tätä katsoo tätä kiveä, niin kyllä tästä, siis biotiitti tästä näkyy ensimmäisenä. Täällä on joku aika tumma, koska toikin sitä itseään. Joo, eli siellä on tommoinen vähän niin kuin tummempi sulkeuma. Mielestäni siinä näkyy vähän semmosia pintojakin, että se voisi olla. Vai mitä sä tykkäät? Minusta tässä näkyy enemmän tämmöisiä tikkusia. Okei. Eli se voisi olla sitten taas sitä amfipolia. Eli siellä voi olla joku tällainen sulkeuma tummempaa materiaalia, joka sitten jäänyttää. Tässä on ehkä minusta myöskin enemmän semmoinen syväkipimäisempi, niin kuin äsken sanoit, niin vähän semmoinen. No, niin mäkin siitä ajattelin. Joo. Ja nämä on ehkä vähän eri. No mä voin kertoa semmoisen, että nämä on Espoosta sellaisesta paikasta, missä on louhittu rautaa joskus. Kalliosta itsestään. Ja tuossahan näkyy, eikö toi ole ihan ruostetta, mitä tuossa on? Siinä on joo. Tämmöistä esiintyy kyllä aika monissa paikoissa. Okei. Kyllä kivilajeissa. Eli tämmöisiin rakopintoihin, niin saa ostaa aika usein sieltä läpivirtaavista litkuista, niin sitten just jotain raudan hydroksideja, niin aika usein ne muodostaa oksideja, hydroksideja, ne muodostaa sitten tämmöisiä tavallaan niin kuin rakopintoja. Sitä myöten se sitten lohkeen sit se näyttäytyy tolleen tosi voimakkaasti. Voiko se käydä jopa niin, että jos tuossa on rautaa ja rauta ikään kuin ruostuu siinä, niin se halkaisee sitä kiveä? Kyllä se varmasti joku heikkousvyöhykessä siinä on. Eli mineraalien kovuuksissahan on eroja. Joo. Ja jos siellä on joku oksidi ja muuten on silikaattista aineesta, niin kyllä se muodostaa semmoisen epäjatkuvuuspinnan siihen kiveen. Nämä on samalta suunnalta. Joo. Ja tää näkyy nyt, mä en tiedä onko tää metamorfoosi vai olisiko tää semmonen magmasulkeuma, mutta nämä kiilteet menee vahvasti niinku tämmöisenä tässä. Joo. Ja täällä mun mielestä näkyy semmoista pientä suuntautumista päin. Eli tässä on nyt varmaan todennäköisemmin semmoinen granodioriittinen kivi kyseessä. Aivan. Ja tässä on varmaankin semmoinen voisin ehdottaa, että on kyseessä just semmoinen tunkeutumisen aikainen suuntautuminen. Joo. Tai sitten vähemmän metamorfoosin deformaation aiheuttama suuntaus. Syväkivessä. Joo. Sanoiko se nyt ulkonäön perusteella, että sun mielestä tämä voisi olla granodioriittinen? No, tähän ehkä harjaantuu silmä. Joo. Sillä tavalla. Okay. Että tämän oloiset kivet niin aika usein graniittisia, mutta toki sitä maasälpien välistä suhdetta niin määrää siellä tai suhteellista määrää, niin sitä on vaikea arvioida. Mutta hyvin tyypillisesti granodioriittiset kivet on kyllä tämän oloisia. Mutta ei sitä graniittiakaan voi sitä pois sulkea lähtökohtaisesti. Joo. Sen takia mä tykkään puhua niistä graniittisista kivistä aina silleen lavealla. Kyllä. Jaha, tää on aika hauska. Mä oon tänään lyönyt sitä vasaralla, eli erittäin tuoreet pinnat. Joo. Tää on vanhempi pinta, mutta ei sekään kauhean vanha. Ei. Siellä on vaaleanpunasta ja enimmäkseen sitä beigea hiukan. Joo. Tässä voi olla kyllä jotain eloperäistäkin, vähän voi olla pientä jäkälää tai tommonen rusehdus siinä, joo. Voi olla. Ja noin on sitten ollut sieltä metsän kanssa kosketuksissa pitempään. Kyllä. Täällä on tällainen vähän tummempaa raitaa tosiaan, mutta siis pääkivilajina tässä on joku graniittinen kivilaji taas. Voi olla hyvin tämmöinen vaalea, eli niin kuin näet, niin tässä ei hirveästi ole mitään tummia mineraaleja tässä. Se on vaalea. Onhan tuolla niinku tummi tosi pieni, mutta aika harvassa. Harvassa on, ja jos esimerkiksi tähän verrataan, niin paljon vähemmän sitä tummaa on tässä kutuussa. Kyllä. Niin tää voi olla vähän vaikeampi kyllä määrätä ihan suoraan. Eli tämmöisiä niinku tummia, tätä pintaa mä en niinku kattois ollenkaan. Tää on jäkälöitynyt niin vahvasti. Joo. Mut sitten tässä näkyy tossa näkyy tämmönen tumma osa. Olisiko meidän pitänyt pyytää joku jäkälämiestä? Tai noin. Niin. Mutta tämmöistä tummaa
tämmöistä kiillettä on niin tämmöisissä tämän suuntaisissa raidoissa tässä. Niin sen alkuperä on vähän vaikea tässä arvioida, että mikä se nyt sitten voisi olla. Eli kun tässä ei ole sitä tummaa mineraalia niin paljon tässä varsinaisessa kivessä, niin en jotenkin lähtisi välttämättä väittämään, että siitä nyt olisi peräisin tämmöisiä tummia raitoja, vaan nämä voisi olla sitten jotain ehkä aiemmin muodostuneita kiilajikappaleita, jotka on ehkä jääneet siihen maan tai jotain. Mutta tässä on hyvin paljon semmoisia merkillisiä piirteitä tässä kivessä, että mä epäilen, että tässä voi olla kyseessä joku juonikin. Eli tässä voi olla joku sellainen. Joku juoni voi olla takana. Joku juonikas kivi. Kyllä. Joo, kun mä sen halkasin ja näin tämän pikkuinen. Yllätyin aika lailla, että se on aika jännä näköinen. Joo, eli täällä on nyt sitten näitä tummia mineraaleja kyllä. Niitä on siinä enemmän. Joo, ja sitten täällä on tämmöistä punartavaa, todennäköisesti kvartsia. Kvartsis voi olla punartava väri. Tai rubiini. No se ei ole. Voi palus. Joo. Joo, mutta vähän tämmöinen. Tästä on nyt vaikea saada kiinni sen, kun pitäisi nähdä se laajempi konteksti. Joo. Mineraalikoostumuksen saa irti, mutta kyllä. Tarinaa en keksi. Hyvä. Yes. No niin. Mä sanoisin, että nyt on kyseessä Brexia. Se on aika hyvin. Se on sanonut oikein. Joo. Elikkä eikö niin, että tässä on käynyt niin, että tämä punainen on ollut alun perin se kallio tai kivi. Sitten se on murskautunut ja se on halkeillut aika pieniksi palasiksi. Ja sinne väliin on tunkeutunut sulaa jotain, ehkä kvartsia, joka on sitten kovettunut tämmöiseksi vähän niin kuin matriisiksi tuonne väliin. Joo. Tämä on aika lailla just niin kuin kuvasit. No niin. Eli jotain meni oikein. Joo, eli Brexiaksi voidaan kutsua kyllä tämmöistä. Joo. Tässä on oikein kaunis tämä pinta. Eli hyvin sekava. Ja sekava on, ja kun mä näin tämmöisen ensimmäisen kerran, mä olin silleen, että nyt kyllä jotkut ufot käynyt täällä luonnosta. Että miten voi olla tämmöinen, mutta siihen oli kyllä aika yksinkertainen selitys. Joo, ei siihen kummoisia selityksiä tarvita. Joo. Eli lähellä maan pintaa, kun kallioperä käyttäytyy hauraasti, se murtuu siellä paineen alla ja siinä kiertää kuitenkin erilaiset fluidit ja ei tarvitse välttämättä olla magmaakaan. Että niinku ihan tämmöisestä kuumasta fluidistakin voi sitten saostua tämmöisiä. Mutta todennäköisen päätyy, jos siinä on mukana joku magmaattinen tapahtuma, joka sitten työntää sitä, sitä saostuvaa aineesta sitten lähemmäs sitä. No nythän tämä Brexin nimitys on vähän niin kuin se pegmatiitti-nimitys. Sehän ei kerro meille mitä siellä on kemiallisesti, se vaan kertoo jotain sen kiven rakenteesta. Mitäs me voidaan sanoa näistä mineraaleista? Onko tuo kvartsi, mikä on tunkeutunut tuonne? Se on hyvin, mä näen tässä ehkä vähän kahta eri vaihettakin jopa. Eli tässä on tämmöinen hyvin selkeästi valkoinen, niin se on todennäköisesti maaselkavaltainen, ja sitten on tämmöinen vähän tällainen jotenkin himmeä. Niin, jos ei semmoinen voimakas väri tässä, vähän niin värittömämpi, niin se on todennäköisesti kvartsia. Eli siinä on, ja sitten tässä on itse asiassa semmoinen kohta, missä tuossa keskellä näyttäisi olevan kvartsia, jos reunalla sitten maaselkaa. Niin, onkohan se täytynyt maaselvasta joskus? Ehkä sitten haljunut siitä uudestaan? Joo, se voi olla pitkäkin aika välissä, mutta se voi hyvin liittyä sitten myöskin sen magman tai fluidin koostumuksen kehitykseen siinä sen tavallaan läpivirtauksen aikana. Eli se fluidi voi rikastua sitten siitä hiilioksidista ja sitten se kyllä mieluummin kvartsia siinä myöhemmässä vaiheessa. Mutta tätä on kyllä runnattu sillä tavalla tätä kaveria, että tässä on voimakkaita tämmöisiä siirroksia myös. Eli tässä näkyy, että tuo kohta tuosta niin kato, siinä on sellainen. Kyllä. Ja sitten se hyppää tuonne ja siirtyy tuonne. Tai siis on vasenkätinen siirros. Se on mennyt näin. Joo, eli tämä puoli on siirtynyt tuohon suuntaan. Voidaan tämmöinen säädellistä. Sama ilmiö aika paljon suuremmassa mittakaavassa nähdään mun seilivideolla. Siinä on kalliossa aika iso, missä ne on vielä vähän niin kuin venähtänyt ne kalliokappaleet, jotka on liikattanut. Niillähän pystytään sitten jäljittämään sitä sen kallioperän tavallaan niin rakennehistoriaa. Minkälaiset jännitykset ja minkä suuntaiset siihen on sitten vaikuttaneet laajemmassa mittakaavassa. Mutta tässä on samasta ilmiöstä kyse kyllä. Ja hyvin tyypillistä, että just tämmöisissä mietitään, että sitä mösitään ja murretaan, niin tuommoisissa rajapinnoissa tapahtuu tuommoisia siirrostumisia. Mun mielestä ne on erittäin kiehtovia. Joo, rakenneteoria on ihan
Joo. Ihan mielenkiintoista. Kyllä. Onko tämä maansalpaa tämä niin sanottu väliin? Suurin osa joo. Eli se lähtö tavallaan se kivilaitos, joka tässä nyt on, niin se vaikuttaa minusta taas tämmöiseltä aika graniittiselta, mutta tähän liittyy yleensä tämmöiseen breksioitumiseen just niistä, että kun sinne virtaa sitä fluidia tai jotain muuta, joka sitten jämähtää näihin rakosiin, niin se voi myöskin muuttaa tuon koostumista. Se voi muuttaa sinne. Joo. Okei. Mutta kyllä se varmasti lähtökohtaisesti niin kuin hyvin pitkälti on tämmöistä maaseltovaltaista myöskin tuo lähtöaineessa. Mutta lähtökohtaisesti se voi olla ihan mitä vaan. Mikä tahansa kivilaji, joka sit niinku maan pinnan olosuhteissa niin muodostuu ja muodostaa breksiaa, niin kyllä se on mahdollista. Sitä on hyvin. Se on Ruissalosta löydetty. Joo. Hieno. Hyvä. No niin. Nyt meillä on tässä 2 raitaista kiveä. Nyt mun täytyy sanoa, että varsinkin tämän kohdalla mä en pysty arvioimaan, onko tässä kerrostuneisuudesta kyse vai enemmän metamorfoosista. Nyt kun mä katsoin sitä meidän keskustelun jälkeen, niin mä olen hiukan kallistunut sinne kerrostuneisuuden puolelle. Mä asetan enemmän sen liuskeisuuden kannalla. Okei. Tässä, joo. Eli siis tämä pinta tässä, minusta niin siinä näkyy semmoinen kiilteen tunnusomainen hohto. Joo. Tai jonkun fyllosilikaatin. Tässä voi myös kloriitti tulla kyseeseen. Okei. Kloriitti tai joku hiilenmineraali. Uustuttavuus. Molemmat on fyllosilikaatteja. Mutta sitten tämä reunus tässä niin on samaa henkeä kyllä kuin niissä aiemmissa vähän niin kuin kerrostuneeksi väitetyissä. Mutta tämä pinta tästä, niin kyllä mä väitän, että tässä on liuskeisuus. Metamorfinen suuntaus. Tarkoitatko se sitä, että jos me nähtäisiin ainoastaan tämä, niin me saatettaisiin ajatella, että se on kerrostunut? Mä en hirveän vahvaa tulkintaa kyllä tuosta. Okei, mutta kun tämä paljastuu, niin silloin se sun tulkinta alkaa kallistua sinne metamorfoosin päin. Joo, kyllä. Okei. Eli kyllä siis jonkinlaista metamorfoosia tässä on käynyt, koska tämä kiilemineraalien suuntaus on niin selvä. Joo. Eli se kiile on metamorfinen mineraali siinä. Joo. Ja kun se on suuntautunut tällä tavalla kysymään, ja se on, niin tässä väitän, että sillä liuskeisuudella metamorfisella suuntauksella on tärkeämpi merkitys. Onkohan tämäkin ehkä ollut sitten savea aikaisemmin, jos siellä on nyt sitä biotiittia tai kiilettä ruvennut muodossa? Savivaltaista voi olla myös tämä vähän karkeampi tämä osa tässä välissä, niin siinä on savihiekka on todennäköisesti. Okay. Mutta vähän vaikeuttaa semmoinen yleinen periaate, että jos me ajatellaan, että tämmöinen kivilaji syntyy, niin se on kerrostumalla syntynyt sedimenttikivi. Alun perin? Joo, alun perin se on kerrostunut todennäköisesti veteen, vesiympäristöön. Lähtökohtaisesti kun syntyy kerrostumalla jotakin, niin ne kerrokset on vaakasuoria, eikö niin? Muodostuu sellainen vaakasuorista kerroksista koostuva pakka. Joo. Ja sitten kun sitä puristetaan ja painetaan tämmöisessä diakineettisessä prosessissa, eli kivetetään se tavallaan niin sedimenttikiveksi ennen kuin metamorfoosi alkaa, niin se säilyttää niin sen suuntaan. Kyllä. Ja kun me otetaan tällainen sedimenttikivi ja sitten me laitetaan semmoiseen vuorijonopoimutus. Tarkoitatko, että se voi olla toisin päin siellä? Ei vaan menisin sitä, että jos se lähtökohtaisesti on näin, jos se tämmöisellä niin törmäävillä laattarajoilla ruvetaan puristamaan, niin se syvemmällä siellä maankuoressa niin se poimuttuu. Ja kun se voimakkaasti poimuttuu sillä tavalla, että ne voimojen kyljet, niin itse asiassa ne voimien kyljet, niin se vaaka-asentoinen kerroksellisuus, niin se vähitellen kääntyy pystyasentoiseksi. Jos sitä puristetaan voimakkaasti, niin sitten kun se metamorfoosi alkaa tällaisessa kivessä, niin liuskeisuus muodostuu samansuuntaiseksi kuin suurin osa siitä kerroksellisuudesta. Niinpä tietysti. Niin aika usein tämmöisissä tämän tyyppisissä kivilajeissa, varsinkin matalassa metamorfoosiasteessa, se liuskeisuus on samansuuntainen kuin se kerroksellisuus. Eli se voi olla vähän niin kuin molempiin? Jep. Okei. Ja tämä saattaisi olla sellainen? Joo, ihan tyypillistä Etelä-Suomen alueella myöskin tämmöinen. Alright. Entäs tämä toinen kaveri? Tässä täällä? Se on jotenkin karkeampi. Kaiken kaikkiaan. Tuolla on liusketta, eikä ole kiilettä. Ei kun kiilettä. Joo, on kiilettä, kyllä. Eli taas tämmöinen geneerinen raitainen kivi. Joo. Eli
Vähän niin kuin ne siellä alkupäässä. Joo, siellä oli joku samantyyppinen kyllä minusta. Joo. Oli siellä. Eli vähän semmoinen gneissittävä, mutta ja tässä mä veikkaisin, että tämä on kyllä semmoinen ihan metamorfinen tämä suuntaus, mikä tähän on lähtenyt sitten kehittymään. Tarkoitatko se sitä, että tämä on voinut lähteä syväkivestä alun perin? Joo, se on mahdollista. Joo. Että ei ole syytä erityisesti epäillä, että se on sedimenttikivestä lähtenyt metamorfinen. No aina kun siellä on kiillettä ja semmoista alumiinivaltaista. Niin silloin se saattaa viitata siihen saviin. Joo, mutta tässä on hyvin paljon myös maasämpää nyt seassa. Niin. Eli se, mitä tässä on käynyt, niin se voi olla, että se on myöhempi vaihe, jos on sitten lisätty tätä maasämpää ainesta. Joku käy kaatamassa lisää. Niin. Tai jotenkin sitä tuppaa. Joo, niinpä. All right. Mutta se lähtökivi, no kun ajatellaan metamorfista petrologiaa ja metamorfisten kivilajien tutkimusta, niin yksi tärkeimmistä tutkimuskysymyksistä on se, että mikä se oli. Joo, aivan. Eli se lähtökivilaji ja sen määrittäminen, niin se ei aina ole läheskään niin yksiselitteistä kuin ehkä olettaisiin. Se on tullut selväksi tässä keskustelun aikana. Ekstras. Joo. No niin, ihan ensimmäisenä ekstralaatikosta löytyy tämmönen. Todennäköisesti sieltä Kanarian saarilta ja varmaan jostain turistikaupasta, mutta jotenkin tuollainen on muodostunut kuitenkin. Jaha. Väittäisin, että tämä on jonkun sortin kalsedonisaosto. Okei. Mikrokiteistä kvartsia todennäköisesti. Liittyykö tämä jotenkin tuliperäiseen toimintaan? Nyt on kyllä, en ole aivan ekspertiisin alalla nyt tässä, että miten tämmöiset on syntynyt, mutta tämä minusta vaikuttaa kokonsa puolesta tämmöiseltä niin saostomalta. Okay. Eli ne voisi syntyä tämmöisessä niin sedimentin sisällä jollain tavalla ytimen niin tavallaan ympärillä. Munkin mielestä näyttää siltä, että tosta on niin lähtenyt jotakin tapahtumaan. Just näin. Se vähän ohjaa mullakin tässä. Ja sitten siihen on jäänyt tommonen tumma kehä, vähän niin kuin rapakivigraniitissa voi jäädä semmoinen, onko se vaalea maasämpökehä? No joo, vähän saman näköinen ehkä. Mutta tässä on todennäköisesti kyse siitä, että siinä siis mineraalissa tapahtuu jonkinlainen rakenne- tai koostumusmuutos. Eli tämmöiset, mä veikkaan, että tämä on kalsedonia, eli semmoista mikrokiteistä kvartsia, niin sen tavallaan se koko niin saattaa tuossa vähän kasvaa. Okay. Eli se sitten muodostaa tämmöisen vähän tummemman näköisen raidan siinä. Joo, pieni rakeisempi osa sitten, niin se muodostaa tavallaan. Mutta tämä on kyllä tosiaan semmoinen, pitäisi varmaan niin vähän selvittää, että miten tämmöiset syntyy tarkemmin. Ei ole kyllä tosiaan kotimainen. Joo, nämä. Eli aiemmin oli puhe vulkaanisista kivistä ja pinnalla kovettuneista kivistä. Niin eikö niin, että meillä on tässä obsidiaani, eli vulkaaninen lasi? Tässä on nyt limsiä. Mikä? Limsiötä. Limsiötä? Joo, eli tämä on amorfista piidioksidia myös. Eli tämä on niin sanottu flinttiä. Okei, joo. Kyllä. Joo, eli tämmöisestä voidaan lyödä harppuraudalla kivinä. Joo, ja tossa voidaan tehdä veitsiä, keihäänkärkiä, näköistä. Eli tämä ei ole obsidiaani? Ei. Okei, miten sä näit sen, että se ei ole? Mä tunnistan sen. Okei. Joo. Eli siis tätähän ei Suomesta niin luontaisesti löydy. Joo. Mutta tästä ei tarvitse tuon Suomenlahden yli, kun heilautetaan tuonne, niin rannat on väärällä. Ja Suomeen tätä on tuotu noiden siis laivojen painovasteina, eli satamista saattaa löytyä tällaista. Mutta nämä on semmosia saostoja. Okei. Ja nämä syntyy. Ne on saostoja. Joo, eli semmoisessa sedimentissä saostoja. Mä olisin luullut, että toi on todella nopeasti kovettuma lava. Ei ole. Tässä se näyttää pikkusen samalta, mutta tämä tämmöinen kuori tässä, niin se paljastaa kyllä tässä, mistä on kyse. Joo. Alright. Hyvä. No sitten meillä on tämmönen. Tää on nyt hyvin pieni. Mutta mä tykkään siitä, että tässä on tämmöistä punaista täplää ja vähän niin kuin viiru. Ja sitten tää toinen pää on tämmönen vihreä. Joo. Voidaan me sanoa, että tää on unakiitti. Unakiitti on nyt sellainen kurukivitermi tai oikeastaan niin kuin sellainen. Ja mulla itse asiassa siitä ihan suoranaista tietoa, että mitä se niin on. Okei. Se on enemmän sieltä maailmasta.
maailmasta. Joo. Tavallaan semmoista korukiviharrastajamaailmasta. No voidaanko me vihreät sanoa epidootiksi? Joo, sitä se on. Okei. Minusta se on epidootti, niin kuin mineralogin näkökulmasta, niin epidootti on tämä vihertävä mineraali. Mutta sitten mitä tämä on, tämä punertava tässä, niin se voi olla mitä tahansa. Joo, tämä on kiven alkuperä ei tiedossa. Joo, kyllä. Arvaatko missä päin maailmaa nämä on? Mä en tiedä, onko se mahdollista edes arvata. Ne on sellaiset paikasta, missä joet on myös tuollaisia turkoosimärisiä. En kyllä nyt suoraan näin. Ne on Himalajalta. Okei. Joet on tommosia turkooseja. Mä olin siellä ja sitten mä kävelin semmoista joelmaa ja mä ajattelin, että mun on pakko ottaa näitä kiviä, koska tää turkoosi on niin mielenkiintoinen juttu. Mä ajattelin, että voisiko siinä olla joku yhteys tähän. Joo, eli kivilaji tässä niin aika mielenkiintoinen. Tää voi olla tämmönen fuksiittiliuske, eli tää kvartsiitti. Kvartsiitti ja tämmönen vihertävä kiilenmineraali on fuksiitti. Okei. Niin todennäköisesti aiheuttaa tämän liuskeisuuden, mutta kivilajina ne vaikuttaa minusta hyvin hienorakeiselta ja matalan metamorfosiasteen kvartsiliuske. Vihertävä kiilenmineraali. Eli aikaisemmat kiilet, jos puhuttiin, oli biotiitti, joka on tumma. Kyllä. Sitten oli muskoviitti, joka on vähän vaaleampi. Joo. Ja nyt meillä on fuksiitti tässä. Yes. Ja fuksiitti on solida viher, se on se, joka on se vihertävä. Hyvä, että se olisi se. Okay. Ja tässä niin tämä tämmöinen silkkinen kiilto, niin se kertoo mulle siitä, että fyllosilikaatti ja todennäköisemmin joku kiili siellä on okay. Joka, ja sitten tämä liuskeisuus, niin se viittaa myöskin siihen, että joku kiili, mikä on hieno kivi. Ne on kivan näköisiä, sen takia mä kävin ne hakemassa. Joo. No niin, nyt ollaan päästy tähän viimeiseen ryhmään, eli jalokivet tai korukivet, tai miksi me nyt näitä kutsutaan. Mä en tiedä, onko nämä jalokivi varsinaisesti. No. Hyvä, mä voin esittää sinulle tässä muutaman arvauksen. Joo. Turmaliini, granaatteja, topaasi ja kvartsi. Yksi meni väärin, kaikki muut oikein. Topaasi meni väärin? Joo. Okei. Sä näit heti, että on kvartsi. Joo. Mitä sä voit sanoa? Kvartsilla on tämmönen hyvin, siis tämäkin on itse asiassa kvartsi. Aivan. Tässä se näkyy paremmin. Tämä tällainen simpukkamainen murros. Ahaa. Se on semmoinen hyvin, hyvin tyypillinen. Ai, että se on vähän niin kuin kuopalla? Joo, se aiheuttaa tämmöisiä. Siitä tulee tuollainen, se kvartsin rakenne on sellainen, että se murtuu tällä tavalla. Se ei lohkea. Eli monet mineraalit lohkeaa helposti, eli on hyvä lohkeavuus, etevä lohkeavuus, mutta kvartsi murtuu. Ja se johtaa myöskin siinä, että se kuluu. Kvartsirakeet kuluu sillä tavalla omintakeisesti, eli sen tunnistaa aika pitkälti sitä asusta ja siitä, miltä se niin vaan näyttää. Tässä on tämmöinen keltakvartsi. Joo. Alright. Ja tää on nyt sitten ametisti, tämä toinen. Eli tässä on tämmöinen. Eli kun se on tuommoinen liilavärinen kvartsi, niin kutsutaan sitä ametiksi. Se on vaan tavallaan kuin korukivi-nimisillä. Mutta mineraalisesti se on kvartsi. Joo. Turmaliini on oikein, se on tämmöinen vihertävä. Eikö ne viirut liity siihen myös? Joo. Eli turmaliini, se itse asiassa tämä viirukkeisuus tässä, niin se usein muodostaa justiin tämmöisiä pitkänomaisia. Ja usein se on sellainen kolmikulmainen se päätyleike siinä tavallaan. Se heijastaa sitä kiven rakennetta ja kiven järjestelmää, jos se kiteytyy. Mutta turmaliinin erityistuontomerkki, tässähän ei näy sellaista kolmiomaista päätyleikettä ollenkaan. Eli se on se, mikä me tämmöisessä niin kuin katon ensimmäisenä. Mutta nämä viirut on tosiaan, ne on semmoinen hyvä tuntomerkki turmaliinille. Ja liittyy sellaiseen, se on itse asiassa aika erikoinen se selitys. Se liittyy tämmöisen kahden prismapintamuodon kiteytymiseen. Eli siinä on kaksi prismaa. Se on trigoninen prisma ja heksagoninen prisma. Nyt puhutaan atomitasosta. Kivenrakenteesta. Joo. Ja siitä, miten se ilmenee tämmöisessä käsinäytteessä. Okay. Niin ne pintamuodot ne pyrkii kiteytymään tavallaan niin kuin samaan tilaan. Okay. Ja se aiheuttaa sen, että siihen muodostuu tämmöisiä rantuja tälle pinnalle. Se on hyvin selkeä tunne. Ja granaatit on siis, granaatti porfyroplastit, eli nämä on todennäköisesti
metamorfisia, eli metamorfisessa prosessissa kiteytyneitä, niin ne hyvin usein muodostaa tämmöisiä omamuotoisia kiteitä. Ja kidejärjestelmä granaatilla on kuutiollinen. Ja tämä pintamuoto, joka tässä itse asiassa on ikositetraedri nimeltään. Joo. Se on se harvinaisin. Eli tämä on se harvinaisempi ja se rhombidodecaedri on sitten se yleisempi, joka aika usein kivilajeissa myöskin näkyy. Eli tämä on itsekseen muodostunut tällaiseksi. Kyllä. Ihminen ei ole välttämättä hionut tätä tämmöistä. Ei yhtään mitään ole tehty. Okei, se on jännä. Hei, mä suosittelen, että sä katsot täällä valolupilla sitä, koska silloin sä näet sen punaisuuden siellä. Joo. Se ei näy niin kauhean hyvin. Eli tämä on siis, eli tämä on hyvin tämmöinen tyypillinen almandiini. Almandiini-pyrooppisarjan granaatti, eli semmoinen magnesium-rauta-alumiinigranaatti. On kyllä oikein kaunis. Joo, se on nätti. Sitä yleensä sitä myöskin korukivenä käytetään tosiaan. Kyllä. Siitä hiotaan semmoisia. Osalliset sieltä löytyy vielä. Hyvä. No. Siinä oli kaikki. Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon, Aku. Ei mitään. Mä luulen, että katsojat, jotka on kivistä kiinnostunut, saa tästä hyvin paljon irti. Mä haluan henkilökohtaisesti kiittää sua. Mä oon tosiaan haaveillut tämmöisen videon tekemisestä jonkun aikaa ja nyt se oli mahdollista. No, ei mitään. Kiva, kun voin olla aluksi tällaisessa. Yes. Hyvä. Katsojille kiitoksia mielenkiinnosta ja nähdään ensi kerralla. Maankamera on GTK:n eli Geologisen tutkimuskeskuksen tarjoama ilmainen karttapalvelu, josta voitte katsella Suomen maaperää ja kallioperää. Se toimii nettiselaimessa ja siinä voi lisäillä taustakartan päällä kaikenlaisia karttatasoja. Mä oon kyllä puhelimellakin katsellut sitä ilman sen suurempia tuskia. Mä oon käyttänyt maankameraa esimerkiksi siihen, että mä oon selvittänyt, mitä kivilajia kallioperä edustaa jollain tietyllä alueella. Itse asiassa tätä videoa varten mä kävin varta vasten gabbro- ja granodioriitti-alueella, mitkä mä olin selvittänyt maankamerasta. Karttatasojen läpinäkyvyyttä voi säätää, se helpottaa esimerkiksi seuraamaan taustakartalta, että missä ollaan. Maankamerassa on myös todella herkullinen varjostettu korkeusmalli. Se havainnollistaa maaston pinnanmuotoja erittäin helposti ymmärrettävällä tavalla, mutta mä esittelen sitä ehkä enemmän sitten jossain muussa videossa.